Mike Granlund tarjoilee, Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullisen kiitoksen, sen paine, mikä joukkueella on ollut. Nyt se alkaa näkyä. On lannistunut Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1 ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 57.16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia, nyt saatte riemuita. Kaikki on kotona. Kavaa tilannetta, Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijonamiehistöltä 6-1. 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon. Pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. 56 sekuntia Suomen toiseen maailmanmestaruuteen. Vielä kerran vedetään, vieläkö menee seuraava? Suomi ottaa loistavan, maagisen, ihanan, uskomattoman voiton, joka on todennäköisesti numeroissa 6-1, ellei tule sitten vielä jotain lisäeväitä sieltä. Ei sieltä mitään enää tule. 92 Ruotsi voitti, 94 Kanada voitti, 95 Suomi voitti, 98 Ruotsi voitti, 99 Tsekki voitti, 2001 Tsekki voitti, 2007 Kanada voitti ja 2011 Suomi voittaa historiansa toisen maailman mestaruuden. Ja millä joukkueella, millä näytöksellä, millä energialla, millä itseluottamuksella tämä leijonamiehistö on pelannut. Vihdoinkin se on totta, vihdoinkin se on totta jälleen. Tässä vaiheessa voisi melkein sanoa legendaariselle Junnu Vainion pojalle Ilelle. Alahan Ile tehdä sieltä uutta laulua. Tässä voisi olla ensimmäiset värssyt. 11 kesää mä tätä himoitsin. Sitten tuli päivä toukokuun. Koivun, Immosen ja Granlundin. Pistä Ile siitä laulua liikkeelle. Siitä se lähtee. Minä olen sanotuksen amatööri, mutta olihan siinä jotain. Vaikka oli vähän sellaista kotintinttikieltä pikkaisen. 12 sekuntia maailman mestaruuteen. Patrick Berglund, ei siinä mitkään auta enää. Suomi riistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit kuluvat ja hyvät suomalaiset, leijonamiehistön toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman, määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt.